Vektorin v-pituus on 10, vektorin u-pituus on 5. Ilmaise u-vektorin v-avulla. Vektorit ovat vastakkaissuuntaiset. Eli pitäisi ilmoittaa, että u on jokin kerroin n kertaa v. Jos meillä on vektori v tähän suuntaan, niin se tarkoittaa, että vektori u on vastakkaiseen suuntaan. Ja vektorin v-pituus on 10 ja vektorin u-pituus on 5. Tämä voidaan ratkaista kahdella tapaa. Otetaan ensin tapa 1. Haetaan vektorin v-yksikkövektori. Yksikkövektoria saadaan, kun vektori jaetaan pituudellaan. Eli v:n yksikkövektori on vektori v jaettuna 10. Vektorin u-pituus on 5. Eli silloin vektori u voidaan ilmoittaa v:n yksikkövektorin avulla. Se on 5 kertaa v:n yksikkövektori, eli v jaettuna 10 ja miinus, koska se on vastakkaiseen suuntaan. Tästä saamme, että vektori u on miinus puoli kertaa vektori v. Tapa 2. Merkitään, että vektori u on n kertaa vektori v. Silloin myös vektorin u-pituus on sama kuin vektorin n kertaa v-pituus. Kerroin n voidaan ottaa itseisarvojen ulkopuolelle. Saadaan u:n pituus on n kertaa v-pituus, josta n on vektorin u-pituus jaettuna vektorin v-pituudella, eli 5 jaettuna 10, joka on puolikas. Ja koska vektorit ovat vastakkaissuuntaiset, kerroin on negatiivinen. Eli vektori u on puoli, miinus puoli kertaa vektori v.